Ai mulla on vittu pommi. Hyvää työtä. Kuka sen sulle heitti? Mä tapoin kolme. Ammuin kaikki tyyliin kerran. Kolme luotiin, kolme tappoa. Musta tuntuu, että mäkin osuin vaikka kuin moneen. Ja sit yhtäkkiä ne vaan... No ei, kun ton yhden mä tapoin ite, mut ne yhtäkkiä vaan kuoli. Tiedätkö mitä mä saan fantomia tälle roundille? Ja täyden shelli. What the heck? Mä en, kun mä ostelin niin hirveesti noita... Abiltejä. Joo, kun mun tuli David äsken tuolla monta päivää jo, että juus, jora, piritis, paie, purchase, piritis, mä en ikinä saa niitä, mä en ikinä käytä maa piritejä. Aha, täällä on toinenkin vooli, just. Mitä vittu se tulikin joku? Kukaan ei kattonut sinne. Mä olin täällä ihan yksin. Niin oli, teekö se huono? Oi. No nyt sillä on fantomi. Teillä on vielä pistoot. Mä otin spekutoren. Onpa näkin, missä on menossa? On mennyt. Miks sä spreijasit? Mä tiiä. Aika toksista käytöstä. Siitä on tullut mulle ehkä semmonen paha tapa nyt. Jep. Vähän matalaa tuli, kun kurkasit sen. One enemy remaining. Fuck. Se oli ihan alla, se oli tulossa alle. Se oli sit Phantom se. On mennyt. Mä voit vaikka lataa tässä. Pitäis kapea. Sen sijaan, että sä olisit tehnyt sen jutun, mitä sä äsken tein. Matalalla. Jaa, siinä on vähän parempi. Se näki se, se tappoi se. Sai. Se ei ota fantomia. Aa, mikä idiootti. Okay, we know the drill. Stick to your rolls and we'll crush it. Stick to your rolls and we'll crush it. Oho, ups, ei mitään. Voit tommosen vaan. No itseasiassa hetkinen, sä voit ostaa se jos sä haluat. Sä voit heittää mulle sun Spectre. Kysy laittaa tähän seinään. Mihin? Tää missä on tää orbi. No tänne päin minne samaan missä mä seisoin. Taka! On! No nii! No, niin mä oon tullut vähän nopeempi. Ai mä kuoin. Ois sanonut, että sä kuulet jonkun. Sä et kuule ketään, niin sit sä voit laittaa vaan sen. Mä pääsin pois. Sä näit, että mua ammuttiin sieltä ja siinä on siis, mä laitan sen smokin siihen väliin. Niin mä pääsin näin sieltä pois. Miks toi mua ampuu? Ota toi boss paikki mukaan. Paikki mukaan ja sit heitä vasta vaikka jollekin, vaikka tavaksi mulle. Mä aina laittaa tuon trapin, koska ne on tehty kaksi kertaa putkeen. Mitä? Et ne on tehty tuon kaksi kertaa putkeen. Voi vittu, miten se oli tuolla jo? Varo takankin jo, takan. Niinku siellä. Jep. Spike down B. You fucking piece of shit, yeah. Fucking nope.
Ostetaanko me? Ostetaan tästä. Kuka sen äsken toi piece of shit ne on? What the fuck? Se oli mun mielestä toi Joru ehkä, tai sit toi Viper, mä tiiä. Kuuluuko se niitten ne olisit vai susta? What the fuck? No varmaan musta. Se oli se, joka kuoli siihen mun taakke. No joo, se oli Joru, koska se teleporttasi siihen. Sampu, sampu takaapäin, hänet käännyksen. Joo, mä olin just kääntymässä sitten, kun se ampui mua. Sitten mä kuolin. Mä ehtin edes kääntyä. Niin se vaan 26. Voit laittaa vaikka sen vallin siihen, sun ei tarvitse kävellä siihen. Niin kunhan sä laitat sen, niin niiden pitää reagoida siihen, kun sä laitat sen tuonne siteille. Silleen, että se menee sinne siteille. Niin sun kannattaa yleensä laittaa se, vaikka sä et niinku mene siitä. Mä myös pitää laitaa sen jonkun eteen, jonkun tielle. No miksi? Mä olet sillä pelastaa tai sä olet sillä hämää, mutta sun kannattaa aina käyttää se. Työtä. Siellä on toinenkin siellä Viper toi pidemmällä. Jollain edes seinä vaikka. No ok. Varas. Reissi ulti. Mennä alle, josta alle. Viperoin niin mitään vielä. Ah, ne on. Sinäkin meet. Se tulee double doorsees. Tumalla on yksi elkku. Sä pystyt niin stun nää kimmota sinnekin sinne. Koska Viper tulee tätä tosiaan. Joo, enää mä oon käyttänyt ne kaikki. Mä saan sen tapettua. Viper tulee varmaan spawnista. Spawnista tuli. Jäät sen vaikka kattoo. Ei sun miksi sä puss... Ok. Ota se ase, me ottaisin ase. Minne sä juokset? Me ottaa niitä ase. Aaaaaa, et se näihin. No vaikka mitä aseita? Mä voit tässä vaikka kuinka putkee. Kolme putkee. Mm. Me molemmilla vandaali toista. Hän ei ole käynyt jommankumman edes. Joo, mä tajun. Tavaks. Laita vaikka tähän seinä ja vaikka hämää tuota torbiin. Miksi sä kurkkaat tolle? Jolla oli oppi. Käydä seinä, että sä pääsit pois, tai sä tunnet, että sä pääsit pois. Mä voin smoukkaa sen. Tuu pois, joki vaan pois. Oppi. Nestis. Niin ei kannata juosta tolle ilman ability tuota tommosen aukon läpi. Varsinkin kun on tommonen joke. Se, että sä selvisit sen ekan kerran, kun sä menit siitä, niin oli aika tuuri. Vittu, niin kuinka monta oppia? Niin onks ne kolme oppia? Mä tiedän, kun monta. Sä et kattonut minimappia, se Joruhan meni siitä. Joo.
ja voisi selviä. No, se käveli se ohi. Aina kun joru ulta, niin katsin vähän katsella tonne minimappiin, kun kaikki mitä se näkee, niin säkin näet. Ai meillä on osto vai? En mä tiedä, mulla on kerrankin rahaa. Ei. Mulla on 1 HP. 1 HP? Jep. Vittu, sillä oli oppi. No niin, äsken sä tappu meidät kaikki. Ai totta, mä muistan enää. Mitäkin ajattelin, me voitettiin äsken? Camera taken out. Vittu, mä käännyin just. Täällä on kunnon ase, mitä ei käytä. Käsi jorulla. Mikä tän nimi on? Jetillä. Jep. Voitettiin tää. Ja miksi ei yritti ottaa tuota tappoa? No, se ei mennyt niinku spektrejä sieli. Mä en tiedä, oliko se muutenkaan sen. Ei, sille ei mun mielestä ollut asetta ollenkaan. Mun mielestä. Kai siellä olisi ghosti oli sitten. Loutu, että se on semmoinen klassikirja, se olisi tappanut jonkun, joka on ghosti vaan. Se tekee, tulee tosta joka kerta. Mäkin lähtee ulttaa. No ei enää. Joo, ei enää. Ajoita heti, kun... Okei, me kurkii vaan. Nyt vois lähteä vaikka ulttaa. Ai. Oli hyvä, että sä pysyit liikkeen, mutta sä olit kävelee. Sä niinku juossu enää. Mut jos sä et ois kävely, sä olis tappanut sen. Mut jos sä et käveli, niin se on huono tapa. Ja sä et juokin, niin se on huono tapa. Sä pysyt liikkeessä. Ai saatana. Ei ehdi. Just ei just. Hyvää työtä. Se on silti meidän vittu bottom fracker. Se haittaa. Joo. Ei haittaakaan. Hei, mä sain mun dailyt tehty, huhuu. Joo, nyt tulee sit tänne. Ai vittu, kuka ei tuu tänne kattomaan? Mitä helvettiä mä teen tässä sitten yksin? Neoni takana. Ai niin, mulla oli spike. Oho. Aina pelaahan vitu aggressiivisesti, mitäs vaan niinku vähän niinku
Sulla on passiivista. Slowdown. Se ampuu ihan hyvin, vaikka se on aika huono toi niitten neoni. Ai Viperi. Toi noitten neoni. Aa, joo. Joo. Mä otan tän spikin, niin pelataan hitaasti. Joo. Mulla ei kyllä vittu mitään rahaa. Ei mullakaan. Varmaan osta mitään. Mä ostan light shieldin. Voisitko sä katsoa tän mun selä, jos mä katon tästä? Joo, mä tuun. Mun selän. Sä oot siinä, niin mä pystyn katsoa. Eikö tonne, midiin päin. Tänne. No, midiin päin. Mua trappi nimittäin tossa. Mene vähän lähemmäs sitten sinne päin, et sä lukuttaa. Ettei käy noin. Vitusta se tuli. No se ampui tuolta, minne mä en näe, mutta mä en pysty peruuttaa, kun se oli selkä mus kiinni. Miten se ampui muuten ensin? Tiedän. Fuck. Mä ostin jutken ihan turhaan. Tässä niinku... Kun me tullaan tonne, niin me... Niin mä voin katsoa kahteen suuntaan, kun muuten pitäis vähän niinku mennä tonne niinku elbowiin asti. Me tiedät se neoni sun tulee sieltä, me tiedät se reissi tulee sieltä, ne on tullut viimeiset 10 roundia tolleen. Eihän se omi pushaa jostain midistä tai aalta. Niin me voitais vaan jäädä jonnekin ja niinku vähän niinku... Oi, nyt on vähän liian myöhäistä. No ei vittu ketään rahaa. Siinähän haluaa. Kattais me mennäks me aalle? Mä en mene minnekään. Ai jaha. No pussaa kuitenkin sieltä ihan turhaan. Kyllä. Neoni on taas siellä elbowssa. Racingkaa. Nyt se lähti menee. Nää vaikka pustaa vaikka B:lle, siellä on 2 kuollut. Okay. Ehkä vähän hitaita. Otin vähän hitaita. Mulla on Fantasa voidat sen, mä tein siellä 81 tämän makeen. Se oli siellä elbowssa. Tossa. Pois. Ei nyt tarvitse pustaa näitä, okei. Okay. Sulla ei ollu valmiina siihen, kato sitä crosshairia. Niin sä yl venäät, se menee sen jutun yli. Ehkä vähän matalalla. Niitten botta on frackkerit. Miks me otetaan näin paljon turpaa? Tää on 5-7. Joo, ollaanko sun mielestä palattu hyvin tähän? Ei. Ne on voittanut 3 putkea. Se on merkki siitä, että me ollaan palattu kovin hyvin. Ne on varmaan aloittaa... No okei, okay. Mä sanon sen, kun mä menen tänne. Joo. Sai se. Anteeksi. What the fuck? Tumit.
Hellas Edge. Moru meni tonne, niin voin katsoa tästä tään. Mitä vittua? За то, что я чекал, блядь, Смит, уёбан. Цыка, блядь, цыка, блядь! Я дал чекал, что твоё, блядь. Что ты, блядь, посох, что это? Я понял, хорошо. Dude, try to get some kills, dude, first. It's unrated. Что это? Думай, можешь тебя отсосать, пожалуйста? Да, на племянник. Jommin seinä se tietää, että sä oot nyt tässä. Vaikka tää seinä. Silleen, että sä näet ton miinan, ton spikein tietenkin. Okei, okay, toikin haukoo. Hoi vittu, toi Joru ei kato tänne. En mä tiedä. Good job, Joru, good job! Shut the fuck up, fucking piece of shit, gonna play Minecraft and... Lol, you're so fucking bad, dude. Look at our kills, dude. You're not even positive at KDA. Not you. Oh, this is a nice spot. We will reveal their secrets. This goes here. Cello Cox. Mike on tuo meidän takaa. Kauta! Me ollaan tässä sitä varten, että me ollaan tää risti tuli. Bitch. Yep. Fucking trash! Like, how are you getting wrecked in unrated? Imagine going ranked. Пиздец пришлось у нас, скажу мне честно. Даун. О, мне он таскал. Шовка, ты, блядь, один на один выебывается еще. Не, он Виту разъедал, конечно, по Эйну. Он в кабине уходит. Ну, уже. Позже, когда пиздел, то выходил. И вот Эйна. No on taas tos. Niille ei reinaa, niille ei mitään flashia muuta kuin toi omeen. Se pystyy flashaa jompaa kumpaa suuntaan. Nice. Mä en tiedä, kuuleeks ne.
Tää oli kolme sit siellä. Oh, oh. At least I got a kill. At least I'm still top fragging, like what the fuck. Nice, nice. Taas tuolla. Nice. Siellä. Jep, se katto siinä, mutta se ei vittu edes näe. Oh my god, look at the euro, holy shit! Mulla alkaa loppua rahet, kun mä en osta nää. Mitä? Mulla alkaa loppua rahet täältä. Mullakin. Mä jaksa enää ampua näin kakkapyllyä seillä, mut sit ei oo rahaa mihinkään. Itseasiassa mä jostain asettamään. Puhutaan. Mahtavilla uutikyvyillä, niin... No on tää. 110 jettiä. Ammutaaks niille reissi? Tsekannut ottaa, kato kiinni. Oho. Tsekannut laittaa. Jeetit päälle. Tsekannut pelaa myöskin täällä ihan sika takana, kun me pelataan vähän niinku savoispaikkoja. Hävii silti. Voi vittu, kun on vähän rahaa. Katon tähän, kun Jorru ei oikeasti osaa katsoa tätä. Okay.
Ой, Витто. О, good aim. You're 13-17, dude. Shut up, please. Hello. Maybe you should ask Riot to make a Russian server. Oh, wait. Also, shouldn't you be in the front lines instead of, you know, playing Valorant? You know, Ukraine isn't going to get invaded in themselves. Hey, yeah. I love it. Ukraine suck my dick. Box me this. Nice shit. Nice shot.